tässä Malmkarin pellolla ja katselin illalla, että missä on tämän tersotimen keskus. Ja toi teltta tähän keskellä paikkaa ja olen kyllä todella keskellä, että jos kaksi tietä tappeli äsken niin, että se oli ihan tuossa teltassa kiinni. Mielettömän hieno fiilis. Aivan mielettömän hieno fiilis. Ja näitä on paljon. Mä tiedän tässä. Ihan pimeätä vielä ulkona. Vois vielä nukkua vähän. Joo, aika rauhassa, mutta se kävi, että ylinukkuu. Nyt tässä saa tähän aika rauhassa kaikki, vaikka mitään enää pelkkää. Video on kyllä ihan musta. Hankalaa säätää lämpöä yöllä, kun melkein aina varautuu vähän liialla vaatteella. Tai se liian syvälle mennä tälle makupussista on ihan märkä. Nytkin on niinku vähän melkein aika märkä on toi alapuoli paita. Sit se eikä mulla ole mitään varavoidetta mukaan.